Haakonaistus Vanta perustettu 2010 ja koneosien tekemiseen ja niitä on lähinnä sylinteriosia tehdään paljon ja maatalouteen, tieliikennelaitteisiin ja metsätalouteen. Lähdetty myös lisäämään tätä hitsaus- ja kokoonpanotoimintaa ensin tehokoneistuksen nimellä ja sitten myöhemmin on AL-metallin yhtiöitetty. Ja sitten lähdetty laajentamaan sitten näihin kantaviin rakenteisiin ja tämän tyyppisiin. Ja tässä projektin alussa on sitten meillä on kaveri jo aiemmin koulutettu hitsauskoordinaattoriksi ja sen jälkeen niin kun lähdetty sitten näitä sertifiointeja ja muita sitten rakentamaan. Sitten on tämmöinen hitsauslaatujärjestelmä ja sitten tämä toiminnanohjausjärjestelmä niin kun on räätälöity sitten tähän käyttöön niin kun tämän hankkeen aikana. Tämän vuoden loppuun mennessä sitten tehdään vielä näitä kovia investointeja, eli siihen itse tekemiseen liittyviä apuvälineitä, tämmöisiä pikakiinnittimiä ja sen tyyppistä. Se on just se, että sen uuden tuotteen aloittaminen on helpompaa ja sitten tekninen toteutus pyritään pitämään aina mahdollisimman samana. Eli se laatujärjestelmä luo pohjan siihen, että se, ja sitä kautta tehdään, vakioidaan sen. No se on tavallaan, niin kuin, että saadaan laajennettua sitä tuosta nykyisestä toiminnasta niin kuin ympärivuotisemmaksi. Se on todella merkittävä se rooli ja saadaan sitten tukijalkoja tuolle toiminnalle.